Tervehdys, ystävät, jälleen tutut ja tuntemattomat sisaret ja veljet. Tällä kertaa minä haluan puhua aiheesta, kun vanhurskaat vaikenevat. Liittyen siihen, että millä tavalla vihollinen iskee yrittää hiljentää arvostelun, koettelemisen ja haluaa, että me ummistaisimme silmämme ympärillä näkemämmille asioille, opeille ja virtauksille. Ja mä haluan lukia täältä vanhan Biblia-käännöksen mukaan Aamoksen kirjasta 5. luvusta 10. jakeesta eteenpäin tähän alustukseen. Siellä sanotaan tällä lailla, mutta he vihaavat sitä, joka heitä julkisesti nuhtelee, ja sitä he kauhistuvat, joka oikein opettaa. Sen tähden, että te köyhää sorratte ja otatte häneltä suuret kuormat jyviä, ei pidä teidän niissä huoneissa asumman, jotka te vuojon kivistä rakentaneet olette. Te olette istuttaneet kauniit viinamäet, vaan ei teidän pidä niistä viinaa juovan. Sillä minä tiedän teidän pahat tekonne, joita paljon on. Ja teidän syntinne, jotka raskaat ovat, te ahdistatte vanhurskaita ja otatte sovinnon vaivaisia myös tuomion edessä sorratte. Sen tähden täytyy ymmärtäväisen sillä ajalla vaieta, sillä se on paha aika. Me elämme tuommoista kuvattua pahaa aikaa juuri nyt. Ja se on nähtävissä siinä, että todella monet vanhurskaat ja ymmärtäväiset on hiljaa ja heidät on suoranaisesti hiljennetty syystä tai toisesta. Ja mä otan tässä joitakin asioita, joita tavallaan käytetään tänä aikana hiljentämään kaikenlainen, sanotaanko, arvostelu. Ja tässä tuodaan myös esille, että mitkä on ne syyt, miksi monet on hiljaa. Minullekin on sitten ottanut yhteyttä niin pastoreita puolesta kuin vastaan, vanhimmistoveljiä, evankelistoja ja näitä, jotka julkisesti tekevät. Ja monet heistä yllättäen ovat rohkaisseet, että sinä teet hyvää työtä, mutta he ovat itse hiljaa siinä omalla paikallaan. Ja ne on heräänsä tätä kyselyä hengessä tutkinut ja Raamattua miettinyt, että miksi näin ollaan hiljaa sitten. Ja me on päätynyt siihen tulokseen, että mä tuon tässä esille niitä asioita ja niitä vihollisia aseita, joilla hän tulee ja hiljentää meidät. Ja toisaalta, miten meidän tulee suhtautua, kun yritetään hiljentää puhumasta totuuden sanaa niin kuin se on kirjoitettu. Ja tämä ongelma ei varmastikaan tule väheneen tässä meidän aikakaudessa, vaan mitä lähemmäksi menemme Herran tuloa, sitä pahemmaksi aika menee ja sitä useammat hiljenevät ja kääntyvät pois sitten. Mutta Raamattu sanoo siitä kuitenkin, että ihmispelko panee paulaan. Ja se on surkia, että jopa monet erittäin hyvät kirjoituksia, Raamatun tuntijat, oikein semmoista hengessä valaveilla olevat ihmiset, ja sitten jopa ihmiset, joilla on henkien erottelemisen tarkka armolahaja, niin he eivät uskalla tuoda esille niitä asioita, koska niin monella tavalla vihollinen on kylvänyt näitä asioita ja oppeja ja sanontoja, joilla hiljennetään systemaattisesti kaikki toisenlainen puhe tai totuuden julistaminen niin, että totuuden huulet ikään kuin näillä sanoilla yritetään vaientaa. Sillä asia on sillä lailla, että valhe toimia kestää niin kauan, kunnes se valhe nostetaan päivän valoon. Aivan niin kuin varjo katoaa, kun valo osuu siihen, niin valhe menettää voimansa, kun se tuodaan päivän valkeen. Ja tässä on tärkeää olla, niin kuin Raamattu sanoo, että paholaisen juonnet, että meidän ei tarvitse olla niistä tietämättömiä. Paavali sanoo, että me emme ole tietämättömiä paholaisten juonista. Me emme korota sielunvihollista, me emme korota vihollisen työtä, vaan me tunnistamme nämä juonet ja me voimme torjua ne Jumalan sanalla niin kuin on kirjoitettu. Mutta tänä aikana on paljon semmoisia sananvääristelijöitä ja vääntelijöitä, jotka vääntävät sanat ja kirjoitukset omaksi turmioksensa sitten väärään.
Mutta ennen kuin mennään sitten, tai tämmöinen paikka vielä nousee täältä, Jesaja 30:9-11. Siinä puhutaan kans näistä samoista asioista, ja siinä kerrotaan myös tämmöisestä aikakaudesta, kun Israelin kansa oli suuressa luopumuksessa, ja nämä asiat tulivat niin kuin viimeisinä esille sitten siellä, kun kansa oli luopumuksessa, niin tuli valtava määrä vääriä profeettoja, ja kansalla oli sitten kans monet seuras näitä vääriä profeettoja, ja halusivat tällä lailla sitten suhtautua heihin. Kun täällä sanotaan tällä lailla jakeesta 9-11, Jesaja 30. Sillä he ovat niskoitteleva kansa, ovat vilpillisiä lapsia, lapsia, jotka eivät tahdo kuulla Herran lakia, Jumalan sanaa, jotka sanovat näkijöille, älkää nähkö, ja ennustajille, älkää ennustako meille tosia. Puhukaa meille mieluisia asioita, ennustakaa silmän lumeita, poiketkaa tieltä, väistykää polulta, viekää pois silmistämme Israelin pyhää. Ja toisessa käännöksessä tulee vielä tuo esille, että he eivät niin kuin pyhää kestä siinä. Pyhyyttä, erottautumatta Jumalalle. Jumalan sana on se, joka on meille pyhä ja pyhittää meidät. Mutta sitten näitä varsinaisia keinoja. Mä käyn tarkemmin sitten läviten näitä keinoja ja näitä niin sanottuja vastaväitteitä, joilla yrittää hiljentää. Mutta näitä sielunvihollisen keinoja sitten on tämmöiset kuin pelottelu, häiriköinti, mustamaalaus, uhkaukset, tuomioprofeetiat, virkavaltaa vetoaminen ja sitten lopulta erottaminen yhteydestä. Eli on monia keinoja. Kaikissa on pelko, niinkö siellä taustalla se vallitseva asia, että meidän ihmispelko joudutaan riisumaan kyllä, kun me mennään tähän ja puhutaan totuuden sanaa. Sillä jos meillä on ihmispelkoa, niin me emme voi olla Herralle otollisia. Ja Raamattu todella sanoo siitä, että se pistää paulan. Paula tarkoittaa siinä se englanninkielinen sana muun muassa käännetty snare. Ja tämä snare tarkoittaa semmoista ansaa, joka tarttuu niin kuin naru sun jalaa ympärillä ja tarttuu siihen paikkaan ja sä et pääsekään enää eteenpäin. Elämässä polulla vaelluksessa, vaan se naru pitää sun paikallaan kiinni. Ja tämmöinen naru voi olla ihmispelko, joka jättää meidän paikalleen siinä vaelluksessa. Ja Jeesus kävelee eteenpäin, me jäämme silloin siinä ihmispelon paulassa paikallemme. Mutta ennen kuin mennään sitten näihin varsinaisiin asioihin, niin mä haluan ottaa tärkeän asian tässä esille. Sillä on myös väärän tyyppistä arvostelua. Ja Jaakobin kirje 1:19-20 sanoo tällä lailla. Te tiedätte sen, rakkaat veljeni, mutta olkoon jokainen ihminen nopea kuulemaan, hidas puhumaan, hidas vihaan. Sillä miehen viha ei tee sitä, mikä on oikein Jumalan edessä. Elikkä ihmisvihasta käsi ei saa lähteä tuomaan asioita. Ei myöskään katkeruudesta käsin, ei kostosta käsin, eikä henkilökohtaisuuksista käsin niin, että sulla on henkilökohtaista kaunaa jotakin ihmistä kohtaan. Semmoinen, jos on katkeruutta tai anteeksiantoa, niin se on tärkeää ymmärtää, että anteeksianto ei ole tunne, vaan se on päätös. Ja siihen liittyy se, että jos sä koet jotakin, niin jotakin katkeruutta jotakin kohtaan, rukoile hänen puolesta. Silloin kun sinä siunaat rukouksessa, niin on vaikea pitää, kun sinä kaajat sinne maljaa makeaa vettä, niin sitä karvasta vettä siellä, vaan se muuttuu se lähde makeaksi myös ja se karvas katoaa siitä, kun sinä tuot sitä siunausta esille. Ja niin ikää sitten, niin ei pidä juorujen perusteella eikä tutkimatta asiaa ruveta sitten tuomaan niitä ongelmia esille. Mutta tässäkin on eri tasoisia, miten voi tuoda asioita esille. Jos huomaa, että jotakin on väärää, jotakin on outoa, niin voi kertoa sen, että mua joku vaivaa tässä. Ei tarvi heti sanoa, että joo, se on harhaoppinen, mulla tuli paha tuntemus siitä.
vaan sillä tasolla, kun me huomataan ja erotellaan, me sillä tasolla tuodaan se arviointi. Myös siinä, kun me huomataan positiivista ja huomataan, että tämä oli Jumalan sanan mukaista, niin myös se rohkaisu tuodaan esille. Eli ei olla pelkästään negatiivisia tai positiivisia, vaan olla totuudellisia Jumalan sanassa. Kiitos Herralle. Ja tästä päästäänkin siihen, että ilman sanaa ja rukousta ei pidä asioihin mennä, vaan kaikki tulee tutkia sitten Jumalan sanalla. Kaikki tutkitaan Jumalan sanan valossa, että onko tämä sanan mukaista, kokonaisilmoituksen mukaista. Se, että jos otetaan joku yksittäinen jae vielä, niin se ei todista yksissään, että se on totta tai valhetta. Vaan meidän pitää ymmärtää tuntea kirjoituksia. Niin kuin Jeesus sanoi, että te eksytte, kun te ette tunne kirjoituksia ja Jumalan voimaa, jonka Paavali mainitti roomalaiskirjan ensimmäisessä luvussa, että evankeliumi on Jumalan voima. Eli pitää ymmärtää evankeliumin totuus, ilosanoman totuus, Jeesuksen, Kristuksen armo, evankeliumin ristintyön totuus, mutta pitää ymmärtää kirjoituksia. Näiden valossa lähdetään sitten, ja rukous on semmoinen, että pyydä Herralta viisautta. Älä ole omissa silmissäsi viisas, niin kuin sana sanoo siellä, että tieto paisuttaa, mutta rakkaus rakentaa. Jos joku luulee jotakin tietävänsä, ei hän vielä tiedä, niin kuin tietää tulee, mutta joka rakastaa Jumalaa, sen Jumala tuntuu. Eli kysy Jeesukselta, mitä sun pitää tehdä siihen tilanteeseen. Mutta sitten näiden jälkeen me voidaan mennä tänne varsinaiseen. Mä tuon 7 kohtaa tässä esille, joilla hiljennetään, pyritään ummistamaan silmät ja pyritään vaientaa vanhurskaan huulet. Ja ensimmäinen tämmöinen, mihinkä kohtaan, niin on, että älä sammuta henkeä. Raamattu kuitenkin sanoo tällä lailla ensimmäisessä tessalonikalaiskirjeen 5. luvussa tästä hengen sammuttamisesta, nimittäin se on todella Raamatussa ja henkeä ei todella pidä sammuttaa. Se on ihan periaatteessa Raamatun mukainen, mutta miten sitä käytetään, miten sillä yritetään hiljentää, se ei taas ole Raamatun mukaista. Nimittäin Raamattu sanoo täällä 1. tessalonikalaiskirjan 5. luku, jakeet 19-21. Henkeä älkää sammuttako. Profeetoimista älkää halveksuton, mutta koetelkaa kaikki, pitäkää se, mikä hyvää on. Eli hengen sammuttaminen tuodaan tässä esille siinä profeetoimisessa, jonka Paavali mainitsee parhaimmaksi, eniten tavoiteltavammaksi, armolahjaksi. Tietenkin pelastuksen jälkeen. Ja tämä tarkoittaa sitä, että meidän pitää sallia, jos on armolahjoja ihmisellä, niin käyttää niitä. Mutta pitää koetella sitten, että onko se Jumalasta. Sillä armolahjat ovat ikään kuin aseita. Ja Raamattu sanoo vielä, että kutsumusta ja armolahjaa Jumalaa ei kadu eikä peruuta. Niin armolahjoja ei voi olla, mutta sillä on valtava ero. Tämmöinen niin armolahja, jossa ajattelet aseena, että onko se poliisin kädessä vai rosvon kädessä, niin siinä on valtava ero siinä, että jos sinä annat pistolin rosvolle tai pistolin poliisille, niin se on ihan erilaisia. Se maalitaulu on siinä asiassa silloin ihan eri tavalla. Ja tähän liittyen sitten, niin kuitenkin sanotaan niin tässäkin, että koetelkaa kaikki. Eli jos luetaan nuo jakeet, niin sillä että äläkää henkeä sammuttakoon, mutta myös mainitaan, että koetelkaa kaikki. Eli koettelemaan me saadaan, mutta me ei saada ruveta sammuttamaan jotakin armolahjojen toimintaa tai jotakin armolahjaa sen perusteella, että se jossakin vaiheessa ehkä on vajaavaista, niin kuin Raamattu sanoo, profeetoimisemme on vajaavaista ja tietomme on vajaavaista. Ja sitten Raamattu myös sanoi Efesolaiskirjeessä, että meidän pitää tutkia, mikä on otollista Herralle. Että onko tämä Jumalan valtakunnan eteenpäin viemistä vai viekö tämä ihmistä eteenpäin? Onko tämä Kristuksen asialla ja mikä hänet on lähettänyt? Mistä tämä on? Ja yliluonnolliset ihmeet pelkästään, ne ei todista Jumalasta. Ne todistaa yliluonnollisesta maailmasta, henkivalloista. Mutta lähde näille ihmeille, merkeille, tapahtumille, ilmiöille, kaatumisille ja muille, niin sitä ei yksistään pysty suoraan sanomaan siinä, että onko se Jumalasta vai perkeleestä, ennen kuin tutkii sen asian siinä. Ja sen takia, jos jossakin tapahtuu paljon ihmeitä tai ihmismassoja siellä, niin se ei vielä todista mistään muusta kuin, että on kiinnostusta. Raamatussakin on esimerkkejä siellä,
Baalin papit keräsivät koko Israelin kansa ympärillensä siellä ja myös apostolien teossa oli Simon Magus, joka teki ihmeitä ja ihmiset hurras ja pitivät häntä niin kuin suurena ja pitivät, että ne on Jumalan töitä vielä. Apostolien tekojen 8. luvussa. Ja sitten sanotaan tässä yhteydessä, että Jumala ei saa laittaa laatikkoon. Ja sitten vielä mainitaan jopa, että Jumala toimii ikään kuin kartan ulkopuolella. Mutta se kartta, mikä meillä on jälleen, niin on Jumalan sana. Tämän sisälle Jumala laitetaan. Se pitää mahtua tänne. Jos Jumalan koettelemisen, sanan kautta koettelemisella henki sammuu, niin se henki ei ole Jumalasta, se ei ole Raamatun Jumalasta aina. Ja niin ikään Raamattu sanoo tästä, mitenkä meidän pitää sitten asioihin tutkia, niin ensimmäinen Johanneksen kirjeen 4. luku. Ja se on tärkeää, niin kuin Paavali sanoi, että minä en ota selvyyttä noiden pöyhkeyden sanoista, vaan voimasta. Mikä on se voima ja motiivi ja asia siellä takana? Mikä se on se kokonaisuus siinä? Ja täällä mainitaan tästä 4. luvun 1. jakeesta. Rakkaani, älkää jokaista henkeä uskoko, vaan koetelkaa henget. Ovatko ne Jumalasta? Sillä monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Jeesus sanoo vielä, että hänen nimessään tulee viimeisinä päivinä vääriä profeettoja. Eli se oli tästä hengen sammuttamisesta, mutta sitten toinen varmasti yhtä yleinen argumentti on tämä, että älä pilkkaa pyhää henkeä. Ja tästä Jeesus sanoo Luukas 12 ja 10 tällä tavalla. Sillä mehän emme halua todella pilkata Jumalaa, emmekä pyhää henkeä, emmekä Jeesusta ja isää se enempää. Mutta täällä sanotaan tällä lailla. Ja jokaiselle, joka sanoo ihmisen poikaa vastaan, annetaan anteeksi, mutta sille, joka pyhää henkeä pilkkaa, ei anteeksi anneta. Se on anteeksi antamaton vääryys, jos mennään pilkkaamaan pyhää henkeä. Mutta kun kaikki henget eivät ole Jumalasta, niin kuin äsken luimme tuossa, että meidän tulee koetella henget, niin se tarkoittaa sitä, että me emme saa silti uskoa kaikkia, jos me koettelemme, arvostelemme, tutkimme sanan valossa. Jumala ei sitä koskaan lue sinulle kiroukseksi, kun sinä teet vilpittömästä sydämestä se. Niin kuin puhuttiin alussa noista vääristä arvostelutavoista, jos tehdään vihasta tai katkeruudesta henkilökohtaisesta syystä, niin silloin ollaan eri vesillä. Mutta jos sinä tutkit Jumalan sanalla sen, että onko tämä sananmukaista ja tuottaako tämä sananmukaista hedelmää, hengen hedelmää ja vanhurskauden hedelmää. Ja tällä osa-alueella erityisesti silloin, kun lähtee irtaantumaan tämmöistä äärikarismaattisista piireistä, niin kuin itse lähti irtaantumaan, niin se vihollisen henki rupeaa syyttämään, se vieras henki, jopa toiset ihmiset, nimenomaan tällä syytöksellä, että sä teet nyt peruuttamattoman pyhän hengen pilika, kun sinä irtaudut ja kadut sitä, että sinä olet ollut tässä mukana. Jolloin tämä on hyvin tärkeä huomata siinä, että kun näistä lähdetään irtaantumaan, niin tulee niitä ääniä ja tunteita ja järkeilyjä, jotka vetää yhteen suuntaan, mutta Jumalan sana osoittaa toiseen suuntaan, ja silloin nämä yhteen suuntaan näyttävät nämä asiat, nämä tulee hyljätä, ja on tartuttava Jumalan sanaan yksin, sillä Jumalan sana tulee olla se veturi meidän elämässä. Se ei saa olla tunteet, eikä meidän järkemmekään siinä merkityksessä, että aina ei voida kyetä ymmärtää jotakin Jumalan sanan totuuksia, niin kuin me luetaan ja kirja ymmärretään se, mitä sinä lukee, mutta me ei ymmärretä, miksi näin on. Mutta meidän ei tarvitse siltikään aina miettiä. Raamattu sanoo, että lähde pois semmoisten tykyä tai karta harhaoppista, niin ei meidän tarvitse ymmärtää välttämättä aina, että miksi näin on. Toki se auttaa siinä asiassa, mutta me ymmärretään Jumalan sanan totuus, että Jumala näin sanassa ilmaisee, että meidän ei tule olla siellä ja me lähdetään pois, sillä niin on kirjoitettu. Ja Jumala kyllä vahvistaa sitten sen myöhemmin tai aikaisemmin. Ja totuuden henki ei todella pelkää Jumalan sanaa. Se, joka pelkää Jumalan sanaa, on sieluvihollinen. Ja sieluvihollinen osaa myös käännellä ja väännellä Jumalan sanaa, mutta jos me otetaan niin kuin on kirjoitettu, niin se on lähellä totuutta, sillä Jeesus sanoo siellä Johannes 17:17, että pyhitä heidät totuudessa, sillä sinun sanasi on totuus.
Pyhä Henki kirkastaa Jumalan sanaa Jeesusta Kristusta ristiinnaulittuna, mutta ihmistä hän ei lähde kirkastamaan. Ja Jumala ei todella tuomitse sitä arvostelua, koska hän käskee sanassaan arvostelemaan ja koettelemaan. Ja niin ikään, jos ajatellaan sillä lailla, kun näitä kirkumisia, huutamisia, kun kourista ja tulee vaahtua jopa suusta tai muuta, niin jos tätä sanotaan Jumalan hengen työksi, noin vaan, niin siinä ollaan myös vaarallisilla vesillä silloin liittyen tähän asiaan, että onko Jumalan mielen mukaista ruveta mainitteen, että tämmöiset suoranaisesti, joka evankeliumi puhuu, että se on sieluvihollisen työtä, että semmoinen lähdetään yhdistämään sitten pyhän henkeen. Ja se todellinen synti siinä, että kun me menemme tahallisesti tekemään syntiä. Ja mä koen, että mun pitää tästä pyhän hengen pilkasta vielä pari asiaa sanoa, koska tämä on tärkeä asia. Mutta Raamattu tosiaan täällä hebrealaiskirjan 10. luvussa jake 28 ja 29 sanoo tällä, että joka hylkää Mooseksen lain, sen pitää armotta 2 tai 3 todistajan nojalla kuolen. Kuinka paljon ankaramman rangaistuksen luulettekaan sen ansaitseva, joka tallaa jalkoinsa Jumalan pojan ja pitää epäpyhänä liiton veren, jossa hänet on pyhitetty, ja pilkkaa armon henkeä. Tässä mainitaan siis tuo pilkkaaminen myös. Eli pilkkaamista on sitä, että tahallaan mennään väärään ja hyväksytään vääryys ja eletään vääryyssä tahallaan. Ja tässä on tärkeää ymmärtää, että niin kauan kuin uskova sydämessä on se tarve ja halu tehdä kääntymis, niin sinä et ole tehnyt pyhän hengen pilkkaa. Semmoinen asia, mistä on helppo tunnistaa se, että niin kauan kuin sulla tulee paha omaa tuntu siitä, että sinä et ole lukenut Jumalan sanaa, tai sinä et ole ollut tarpeeksi rukouksessa, tai sinä et ole ollut uskovien yhteydessä, niin saatana ei koskaan muistuta näistä asioista. Niistä sinä voit olla ihan varma, että niin kauan kuin sinä koet vetoa Jumalaa ja uskovia kohtaan siinä merkityksessä, että sinä haluat, että olisi uskovia ystäviä, veliä ja sisaria rinnalla siinä, ja sinä rakastat heitä sanan siinä merkityksessä, että sinä välität heistä ja he ovat sinulle arvokkaita, ja että sulla on se nälkä tai halu tai semmoinen sisäinen tuntemus, että pitäisi lukea Raamattua, pitää rukoilla enempi, niin se on aina pyhän hengen työtä. Ja se vahvistakoon sinua, joka epäilet, että sinä olet tehnyt pyhän hengen työtä. Mutta niin kauan uskova, joka haluaa etsiä Jumalaa, niin ei ole tehnyt pyhän hengen pilkkaa. Semmoinen ihminen, joka ei pätkääkään kiinnosta ees Jeesus, Raamattu, Jumala, nämä asiat, niin hän on voinut tehdä pyhän hengen pilikka. Mutta sittenkään me ei voida sitä tässä ajassa varmasti sanoa. Eli tämä on myös semmoinen asia, että kun sinä vilpittömästi tutkit Jumalan sanalla asioita ja tuot esille löytösi, niin sinä et ole tehnyt pyhän hengen pilikkaa. Et siinäkään, kun sinä huomaat selkeä harhaopia, väärin opetetaan Jumalan sanaa. Sanotaan vaikka, ettei ihan kaikkista elämää tai ihan kaikista helvettiä olemassa, tai Jeesus ei todella sovittanutkaan meidän syntejä ristillä. Ja jos sinä tämän sanot, että tämä on väärä opetus ja valhetta, niin sinä et varmasti tee siinä pyhän hengen pilikkaa, kun sinä Jumalan sanan pohjalta lähet. Kehälliset asiat ovat sitten asia erikseen. Ja tästä päästään hyvin läheiseen tähän toiseen, kolmanteen asiaan, joka on älä tuomitse. Ja Raamattu puhuu tästä todella, älä tuomitse kohdassa, mutta tämäkin jälleen kerran on käännetty ikään kuin sillä lailla aseeksi totuutta vastaan, kun se pitäisi olla totuuden puolesta. Mutta Luukas 36-37 sanotaan tällä lailla. Luukas 6. Olkaa armahtavaiset, niin teidän isännekin on armahtavainen. Tämä tarkoittaa laupiasta, eli pitkämielistä ja siitä, että katellaan sitä hommaa siinä, ettei olla pikavihaisia. Älkää tuomitko, niin ei teitäkään tuomita. Älkää kadotustuomiota lausuko, niin ei teillekään kadotustuomiota lausuta. Antakaa anteeksi, niin teillekin annetaan anteeksi. Eli mitä me ei voida tehdä on se, että me emme voi kenellekään ihmiselle tässä ajassa sanoa varmasti, että ootko sinä menossa kadotukseen nyt vai taivaan. Vaan henki todistaa yhdessä hengen kanssa, jokaisen kanssa, mihinkä me olemme menossa ja ne Jumalan sanan lupaukset.
Eli tällä lailla ei voida suoraan erotella, että onko tämä millä tiellä tässä, mutta me voimme varoittaa, että jos sinä tässä jatkat ja sinä lähdet tästä totuudesta pois, niin sinä et silloin voi olla totuuden tiellä. Sitä pitää varoittaa, ikään kuin niin kuin rekka olisi tulossa jotakin vastaan, niin sinä painat törrää siinä, että vaihdapa kaistaa, varoppa siinä, että tämä tie, mihin sinä jatkat, niin on törmäämistä. Ja se ei ole pahan suopaisuutta, vaan se on aitoa välittämistä ja rakkausta, että on huoli siitä, että jos sinä tuolla tiellä jatkat, niin sinun uskosi murtuu, tai sinä olet jo sen ehkä kääntynyt pois Jumalasta, että palaa siihen yksinkertaiseen Jeesuksen Kristuksen armoevankeliumiin lepoon teoista. Ja tähän liittyy monia asioita sitten. Mutta tämä kuitenkaan, kun tässä puhuttiin armahtavaisuudesta tämmöistä, se ei tarkoita sitä, että me olemme suvaitsevaisia ja välinpitämättömiä vääryyttä kohtaan, vaan Jeesuksestakin sanotaan, että Herran henki on häntä voidellut enempi kuin hänen kanssaveliään sen tähden, että hän on rakastanut vanhurskautta ja vihannut vääryyttä. Synnin vihaaminen on Jumalan mielen mukaista. Saatanan vihaaminen on Jumalan mielen mukaista. Ja tämä on tärkeää huomata, että se ei ole myöskään toisella puolella ehkä tuomitsevaisuus, mutta toisella puolella suvaitsevaisuus. Mutta kumpikaan ei ole totta, vaan se oikea armollinen käyttäytyminen totuudessa on siinä se oikea, että kun ihminen kääntyy vääryydestä, hän saa armon. Olipa takana minkälaiset vääryydet, eksytykset, valheet, petokset, aviorikokset, murhat tai vihamielisyydet, niin Jumala antaa ne anteeksi, kun ihminen ne tunnustaa Herransa edessä. Mutta sitten tässä on monta asiaa näistä, mitä on tuotu sitten. Minulle on tullut monia semmoisia tuomioprofeetioita, että joo, Jumala, sinä olet koskenut nytte, Jumala valittu, ja sinä olet tehnyt nytte tämmöisiä ja tämmöisiä synniä, että Jumala on siirtänyt sinut pois, ja tämän tyyppisiä viestejä ja vastauksia, niitä on sanellut niin kuin vesipisaroita taivaalta, ja täytyy sanoa, että uskon kilvellä vaan pitää antaa kilistä ne pahan palavat nuolet siihen. Ja uskon kilpi on semmoinen, että usko, luja luottamus siihen Herraan ja pysyminen siinä perustuksella on se, jolla me torjutaan näitä hyökkäyksiä ja iskuja. Ja se, mistä me tunnetaan sitten, ja meidän kuitenkin siinäkin Matteus 7. luvun alussa sanotaan myös, että älä tuomitse, niin sinuakaan ei tuomita. Mutta samassa luvussa käsketään arvostelemaan sitten hedelmät ja siitä, että hyvä puu ei saata tuottaa pahaa hedelmää, eikä paha puu hyvää hedelmää. Eli kun me nähdään näitä pahoja hedelmiä, niin kyllä ne on tuotava elimis sitten, että muutkin varoisivat. Raamattu sanoo siitä myös, että syntiä tekeviä nuhtelee julkisesti. Ja tämmöinenkin väite on sitten hyvin yleinen, että jos ei se ole Herrasta, niin se loppuu. Ja viitataan Gamalielin sanomaan siihen. Mutta ei se sitä tarkoita, että me ollaan vääryyden edessä hiljaa. Jos me katsotaan Jehovan todistajia tai mormoneja tai islamia ja se leviää ja kasvaa ja kymmeniä vuosia, jopa satoja vuosia nämä liikkeet on kulkeneet, jos opetetaan kaikissa Jeesuksesta väärin, niin ei me voida vaan sivusta katsoa, että kyllä se sitten aikanaan siinä loppuu. Kyllä näin tekee, se todella kaikki nämä muu loppuu. Jumalan sana pysyy yksin, Jeesuksen Kristuksen risti pysyy yksin. Mutta meidän täytyy silti varoittaa siitä, minkä me näemme ja huomaamme ja tunnistamme vääryydeksi. Ja niin ikään tässä on semmoista hyvin paljon ilmi, että tuodaan tekoja esille ja ruvetaan väittää, että missä sun teot ja hedelmät, etkö sinä torvea toitotakaan niin kuin nämä muut täällä kadulla, jotka tekevät kaikki tekonsa, että ihmiset heitä katselisivat. Matteus 23 ja 5 puhuu tästä. Niin tässä on myös semmoinen asia, että sun pitäisi olla jossakin siellä samassa julistustehtävässä jossakin tai heidän arvoasteikollaan, joka paljastuu myös tässä ajattelussa, että jos sinä et ole siellä jossakin palavelemassa tuolla maailmanlaajuisessa lähetystyössä, niin sinä et voi sitten arvostella jotakin julistajaa, joka tulee opettaa väärin. Raamattu ei tästä kuitenkaan sano, vaan esimerkiksi profeetoimista sanotaan, että muut arvostelkaa, koetelkaa kaikki. Se koskee kaikkia, se käsky koetella kaikki. Ja monesti se käy sillä tavalla, että kun heidän kanssaan juttelee, jos on pahasti harhaoppinen sitten, niin kuin eräs uskonliikkeen apostoli oli tuossa, me juteltiin siitä,
hänen opistaan ja mitä hän opettaa. Mä kysyin sitten, että no anna sitten kirjasta tai sitten sun videosta tai opetuksesta joku esimerkki, että sä et opeta oikein liittyen yhteen asiaan. Niin hän sitten siihen, että mulla ei mitään muuta sanottavaa. Minä lähden nyt tekemään sitä oikeaa työtä ja minä lähden tuonne sitä ja tätä tekemään. Eli koitetaan omilla teoillansa hyvittää Jumala edessä se paljastunut vääryys siinä. Ja se ei ole oikea tapa, että me ruvetaan niin kuin anekaupalla korjaamaan sitten sitä, vaan pitää tulla tunnustukseen ja tunnustaa, katua ja kääntyä pois siitä vääryydestä. Ne pitää tuoda esille sitten. Ja tuosta vielä pikkusen myöhemmin tuosta, miten voidaan nimetä ihmisiä, miten me tuodaan esille. Mutta totuus on se, että mitä likaisempi astia sisältä, sitä enempi se ulkopuolta puhdistetaan, kullataan ja yritetään tehdä kauniiksi. Tuodaan ne tekot esille ja levitellään, että katso, minä olen mahtava ja huippu. Ja se, niin kuin Jeesus sanoi, että he ovat valkeaksi kalkitun haudan kaltaisi, jotka ovat täynnä pahuutta, ryöstöä ja murhaa sisältä. Eli samalla lailla, kun on syntinä aviorikos, valhe tai petos tai murha, varastaminen tai muu, niin myös ne sisäiset piilossa olevat sydämen väärät asenteet, ahneus, ylpeys, vallahimo, rahahimo, niin ne on samanlaisia syntejä. Ja Raamattu sanoo rahanhimosta, että se on kaikista pahin synti. Tai yleisin synti, mihinkä ihmiset on langennut, kaiken paha alaku ja juuri. Ja tähän liittyen niin ensimmäinen korintolaiskirje 5. luku puhuu tällä tavalla hyvin voimallisesti täällä. Siellä nimittäin sanotaan tällä lailla, että sillä onko minun asiani tuomita niitä, jotka ovat ulkopuolella. Ettekö tekin tuomitse vain niitä, jotka ovat sisäpuolella, mutta ulkopuolella olevat tuomitsee Jumala. Poistakaa keskuudestanne se, joka on paha. Ja tämä alkaa jokaisen uskova omassa elämässä, että se sisäinen, sydämen hiljainen ihminen, että se on vilpitö, niin se kaikki ulkopuolisetkin asiat menee tavalla ja toisella kuntoon. Mutta sitten kun siellä sisällä on vääryyttä, niin niitä ulkopuolisia pitää maalata ja korjata ja pikkuhiljaa mennään semmoiseen oppiin, että tuodaan niitä omia tekoja esille. Ja se huipentuu siihen, että eräänä päivänä Herran edessä on moni, jotka sanoo, Herra, Herra! Emmekö sinun nimesi kautta ennustaneet, emmekö sinun nimesi kautta profeetoineet, emmekö sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaan, emmekö sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Ja silloin Herra sanoi julki totuuden, minä en ole koskaan teitä tuntenut, menkää pois te laittomuuden tekijät. Minä toivon, että kukaan, joka katsoo tämän, ei ole tuolla paikalla Herran edessä, hän turvaa yksinään Jeesuksen Kristuksen työhön. Ja hän tulee Herran edelle ja eräänä päivänä sanoo, että ei se mitä minä olen tehnyt, vaan mitä sinä Jeesus teet ristillä. Siihen minä luotan yksin ja ainoastaan. Kunnia Jumala. Halleluja. Ja sitten päästään tähän, että älä nimeä ihmistä. Ja siitä mä haluan lukia Matteuksen 18. luvusta, jossa käytetään tätä asiaa sitten hiljentämään. Siellä sanotaan tällä lailla, syntiä tekevästä veljestä ja seurakunnasta, mutta jos veljesi rikkoo sinua vastaan, niin mene ja nuhtele häntä kahden kesken. Jos hän sinua kuulee, niin olet voittanut veljesi. Tarkoittaako tämä sitä, ettei julkisesti voi nuhdella ja todeta vaikka sitten sillä lailla, että Muhammed oli väärä profeetta ja opetti väärin Jeesuksen? No tässä tapauksessa olisi erittäin vaikea lähteä kahden kesken enää keskustelemaan. Tarvittaisiin varmaan joku henkimanaaja ja niin päin pois. Koska tämä mies on jo ollut rapiat 600 vuotta kuolleena. Mutta vähän pudotaan maanpinnalle tässä asiassa. Niin tuo, mikä äsken luettiin, tuo jae tuossa Matteuksen 18. luvusta, kertoo siitä, että jos joku tekee minua kohtaan syntiä, niin minun pitää mennä henkilökohtaisesti häntä kohtaan sitten sovittamaan asiaa. Mutta jos joku julkisesti julistaa, niin on julkisen arvioinnin kohteessa. Ja niinpä voidaan sanoa, että julkinen synti vaatii julkisen nuhtelun ja julkisen anteeksi pyynnön sitten toiselta osapuolelta. Taas kahdenkeskinen synti vaatii kahdenkeskisen nuhtelun ja kahdenkeskisen anteeksi annon sitten siitä asiasta.
ja niin ikään yksityinen synti vaatii se yksityisen katumisen Herran edessä ja yksityisen anteeksi antamisen. Ja tietenkin kahdenkeskisessäkin liittyy siihen ja muihinkin asioihin liittyen, että me Herran edessä tuodaan kaikki katkeruus tai anteeksi antamattomuus sitten esille. Mutta tämä periaate, että mitä kohtaan se synti on tehty, niin sovitetaan myös siinä, sen ihmisen kanssa. Ja niinpä, kun harhaoppinen tekee syntiä, niin syntiä tekevää voidaan nuhdella julkisesti, niin kuin Raamattu sanoo siellä, että kun se tulee tällä lailla esille, niin syntiä tekevää nuhtele julkisesti, että muutkin pelkäisivät. Niin ikään voidaan nähdä Raamatusta, että Jeesus ja apostolit myös toivat esille nimiä ihmisistä. He toivat, mainittivat siellä itse asiassa viimeisessä kirjeessään, Paavali toisessa Timoteuksen kirjeessä, hän mainitsee 8 eri henkilöä nimeltä, jotka olivat eksyneitä. Tosin osa oli Jannes ja Jambres jo vanhan testamentin henkilöitä, mutta sitten oli uuden testamentin henkilöitä, Aleksanteri, Hymeneus, Filetus, ja vielä mainitaan Deemas siellä, ja muita siellä sitten, jotka olivat eksyneet pois totuudesta. Ja nimeltä mainittiin näitä. Ne oli merkittyjä, koska Raamattu sanoo siihen, että harhaoppinen, joka ei pidättää oppia, aiheuttaa pahennusta vastoin sitä oppia, roomalaiskirjan 6. luku, jakeet 17, niin siellä mainitaan siitä, että se pitäisi merkitä, eikä olla tekemisissä semmoisen kanssa. Ja se merkitseminen on käytännön elämässä sitä, että tuodaan nämä asiat sitten julkisesti esille. Mutta ensisijaisesti, kun me mennään, niin on hyvä keskustella kahdesta. Minäkin olen näitä ihmisten kanssa, joissa olen tuonut sitten nimeltäkin esille, niin on keskustellut myös kahdestaan tai julkisesti tai muulla tavalla viestitellyt tai puhelun kautta ollut yhteydessä näihin ihmisiin. Mutta toiset on hyvin hankalia niitä kanssa. Ja oikeastaan, kun vähän yrität avata, niin tulee huutoa siihen, että se ei pysty käytännössä keskustelemaan heidän kanssaan. He ovat täynnä vihaa ja tuotumusta, ja siinä näkee, kun se yhden poikkiteloisen sanaa sanoo, niin se hengen hedelmän todellisuus tulee siinä esille. Mutta tämmöisiä kaikenlaisia tapahtumia on. Ja sitten myöhemmin kirkkoisät ja uskon puhdistajat myös mainitsivat selkeitä harhaoppien tuojia nimellisesti. Ja todella toisesta Timoteuksen kirjeestä voidaan nähdä Paavalin esimerkki, mitenkä hän toi esille sitten harhaopettajia siellä nimeltä. Ja toisesta luvusta luetaan jakeet 16-18. Ja siellä sanotaan, mutta pysy erillesi epäpyhistä ja tyhjistä puheista, sillä niiden puhujat menevät yhä pitemmälle jumalattomuudessa, ja heidän puheensa jäyttää ympäristöä niin kuin syöpä. Ainoa kerta, kun Raamattu muuten mainittiin syöpä. Niitä ovat Hymeneus ja Filetus, jotka ovat totuudesta eksyneet, kun sanovat, että ylösnousemus on jo tapahtunut, ja he turmelevat useiden uskon. Myös tässä uskonliikkeen valtakunta nyt oppi, niin se on hyvin lähellä tuota oppia, että ylösnousemus on jo tapahtunut, että nyt voidaan mennä jo niihin asioihin, jotka Jumala lupasi sitten vasta 1000-vuotisessa valtakunnassa. Eli siellä hallitaan todella kaupunkeja, ja siellä todella vallitaan sitten niitä 7 vuorta, ikään kuin puhutaan näistä musiikista ja kulttuurista ja koulutuksesta ja näistä, missä he puhuvat ja tavallaan näitä asioita. Mutta sitten mennään seuraavaan asiaan, 5. kohtaan tässä, joka on erittäin yleinen, ja tämä on älä koske voideltu. Ja luetaanpa, mitä Raamattu puhuu siitä. Esimerkiksi psalmi 105 puhuu tämän asian, ja kun me luemme täältä sitten koko jakeen, mitä siinä sanotaan, niin siellä sanotaan tällä lailla jakeesta 15. Älkää koskeko minun voideltuihini, älkääkä tehkö pahaa minun profeetoilleni. Eli ei pidä tehdä pahaa toisille palvelijoille, opettajille tai kenellekään muulle. Pahan tekeminen on aina väärin. Meidän tulee voittaa pahaa hyvällä. Mutta totuuden esille tuominen ei ole pahuutta. Se on suurinta rakkautta siinä,
että varoittaa siitä tiestä, millä ihminen on menossa ja mihin hän on eksymässä. Tai on eksynyt. Ja ainoa todellinen voideltu, mihin sinä et saa koskea, niin kreikan kielihän voideltu sana on Kristos, josta me saamme sanan Kristus. Ja hebreassa se on taas Messias. Eli ainoa Messias tai Kristus, niin sanotusti, josta sinä et saa koskea, on Jeesus Kristus. Hän on kaiken arvostelun yläpuolella, koska hän on Jumalan sanan perusta. Sinä et voi arvostella, että Jeesus sanoo väärin tuossa. Siinä hetkessä ollaan hyvin vaarallisilla vesillä. Mutta kaikki muu tulee verrata häneen. Hän on ainoa voideltu, jota meidän pitää seurata ja korottaa. Ja tässäkin on lopulta se, että ihmispelko todella panee Paulan sitten ja se ansa, mistä alussa puhuin. Sillä kukaan ei ole asemansa takia arvostelu yläpuolella. Paavali sanoo siinä, että Jumalan tuomio kun tulee, niin ihmiseen ei katsota. Sitä ei katsota, että onko nyt jonkun sortin direktööri tai onko joku suuri profeetta ollut tai onko joku apostoli tai joku muu pikkusen parempi kuin rahavas. Ei, kaikki ovat samalla viivalla Jumalan valtakunnassa, mitä tulee arvosteluun ja tutkimiseen. Elikkä hyvin monesti tässä paljastetaan se oma motiivi tai ajattelu siinä, kun sanotaan, että älä koske voideltuihin, on se ajatus, että on erityisiä voideltuja, eli kreikaksi kristuksia olemassa, joita pitää seurata, että kun tuolla on Kristus, niin sinne mennään ja tuolla on ja sinne mennään, että on joitakin ihmisiä, jotka ovat arvostelu yläpuolella, jotka ovat semmoisia lähteitä, mutta Raamattu ei tällä lailla opeta. Ja siinä paljastuu monesti se meidän omakin väärä ajattelu, että jos on joku opettaja, jota ruvetaan fanaattisesti seuraamaan, niin me ollaan hyvin äkkiä semmoisen lahkohenkisyydessä. Ketään ei pidä vaan pitää nostaa ylemmäksi, vaan Jeesus Kristus on ainoastaan ylemmä. Totta kai me kunnioitamme semmoisia, jotka on palaveleet hyvin, mutta ei se tarkoita sitä, että he olisivat arvostelu yläpuolella, vaan heihin tuomme sen asian tietyllä vakavuudella ja kunnioituksella esille. Mutta kaikki ovat samalla viivalla. Jumalan valtakunnassa paremmin se pyramidi, jos halutaan nähdä, niin on aivan päinvastoin. Se on alhaalta ylöspäin niin, että alhaalla on se, joka haluaa olla suurin. Ja sitten se, joka haluaa olla suurin, niin on sitten siellä, tai joka haluaa olla pieni, niin on sitten siellä toisella puolella, tai joka on pieni. Eli ne on ihan päinvastossa järjestyksessä. Jumala kutsuu palvelemaan, ei herroina, hallitsemaan toisia. Ja todella, jos me varoitetaan eksymyksestä tai sivuraiteille joutumisesta, niin se ei ole pahuutta, se ei ole ilkeyttä, eikä se ole mitenkään niin kuin koskemista johonkin sillä lailla pahalla tavalla. Ja tämä on erittäin tärkeää, tämä ymmärtää, että meillä kaikilla on se voitelu, mikä me on saatu pyhältä hengeltä. Mä luen kohta tuosta Raamatun paikan. Mutta meillä kaikilla on se, kun meillä on pyhä henki. Me ollaan kaikki samassa hengessä, kun me ollaan Jeesuksessa ja Kristuksessa. Mutta niin kun minä tulin uskoon, enkä silloin ollut vielä hengellä täyttynyt tietenkään, sain sitten kiitos herralle henkikasteenkin siinä ja niin päin pois. Niin alkuun minä ajattelin, että kaikki seurakunnassa, että he ovat samalla puolella, että meitä on vain yksi puoli ja kaikki liikkeessä on pieniä korostuksia, eroja, mutta me ollaan kaikki samalla puolella siinä. Ja näennäisesti, ja tämä on totta, mutta aika pian huomasi siellä sitten sisällä, että todella kaikki eivät ole Jumalan hengessä, vaan on myös niitä uudesti syntymättömiä tai sitten eksyneitä ihmisiä. Se on valitettava asia. Raamattuhan kehottaa tästä, että meidän pitää erottaa tämmöiset sitten, että pysyisi puhtaana Jumalan valtakunta. Mutta kaikki työni, siellä on sitten semmoisia, jotka ihan toisessa hengessä. Minä en tarkoita sitä, että on semmoisia ihmisiä, joista sinä et tykkää ja jostakin syystä vedät herneen nenään sitten, jos heillä on väärä käsitys vaikka siitä, milloin Jeesus tulee. Ei, se on ihan eri asia, mutta semmoinen, että ihminen on ihan antautunut ihan väärin asioihin ja väärässä kiinni, niin tämä paljastuu. Ja sitten kun on mennyt pitemmälle tässä uskonvaelluksessa, Herran armossa ja näitä eksymyksistäkin selvinnyt, niin on tullut huomaamaan, että se joukko sitten loppuviimein, jotka todella ovat Jeesuksessa Kristuksessa, niin on hyvin pieni joukko. Mutta Jeesus sanoo tästä lopun aikana vertaa siihen ihmisjoukkoon Noan päiviä, jolloin pelastui vaan, ajattele, 8 ihmistä pelkästään. Ja sitten vertaa sitä myös Lootin päiviin, että niin kuin ihmisen pojan tulemus on niin kuin Lootin päivinä oli, tai ihmisen pojan tulemus on niin kuin
Noan päivinä oli. Löytyy muun muassa Luukas 17 tästä. Matteus 24 taitaa kanssa puhua. Niin Lootin päivinä oli vain kolme, jotka lopulta pelastui. Neljä toki lähti, mutta se Lootin vaimo kääntyi takaisin, eli kolme vaan pelastui. Eli ne suuret ihmismäärät ja massat ei ole se merkki siinä, että siellä on nyt voideltuja, että siellä on nyt jotakin parempaa kuin me muut tai muuten Jeesuksen ja Kristuksen. Vaan se ainoa erottava tekijä on se, että onko me laittaneet uskon, eli uskollisuuden ja lujan luottamuksemme Kristuskallioon ja pysymme siinä perustuksessa. Aamen. Ja muita, sitten voitaisiin lukea tuo todella paikka, missä puhutaan tästä voidellusta. Se löytyy myös ensimmäisestä Johanneksen kirjeestä. Se on sillä lailla myös mielenkiintoinen tämä luku, että siinä puhutaan antikristuksesta ja sitten puhutaan voidellusta. Ja antikristus sanaa voidaan kääntää myös sijaiskristus tai sijaisvoideltu, koska antisanalla on nämä kaksi merkitystä. Se on vastaan, mutta se on myös korvaava. Eli sijaisvoidelun hengestä voidaan puhua siitä tulemuksesta myös. Mutta täältä ensimmäinen Johanneksen kirje, toinen luku, ja sieltä jakeesta 26 ja jakeesta 27. Mutta tämän minä olen kirjoittanut teille niistä, jotka teitä eksyttävät. Mutta teissä pysyy se voitelu, jonka olette häneltä saaneet. Ja te ette ole kenenkään opetuksen tarpeessa, vaan niin kuin hänen voitelunsa opettaa teitä kaikessa, niin se opetus on myös totta eikä valhetta. Ja niin kuin se on opettanut teitä, niin pysykää hänessä. Tässä puhutaan pysyvyydestä. Eli sinua ei tarvitse jotenkin niin kuin jonkun vieraan ihmisen tulla tankkaamaan ja sinua ei tarvitse olla kenestäkään riippuvainen. Eli ei ole tämmöisiä superapostoleja, supervoideltuja, jotka arvostelu yläpuolella, vaan kaikkia koskee sama Jumalan sana. Aamen. Ja sitten tässä vielä kaksi kohtaa, jotka haluan nostaa esille. Ja tämä seuraava on tämmöinen Raamatun totuuteen myös viittava asia. Mutta tämmöinen asia, että älä aiheuta hajaannusta. Kuitenkin toinen korintolaiskirjeen 10. luku puhuu hajaannuksesta tällä lailla ja hajottamisesta. Siellä sanotaan tällä lailla jae 4 ja 5. Sillä meidän sota-aseemme eivät ole lihalliset, vaan ne ovat voimalliset Jumala edessä hajottamaan maahan linnoituksia. Me hajotamme maahan järjenpäätelmät ja jokaisen varustuksen, joka nostetaan Jumalan tuntemista vastaan. Ja vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Ja olemme valmiita rankaisemaan kaikkia tottelemattomuutta, kunhan te ensin olette täysin kuuliaisiksi tulleet. Aamen. Sillä sielullisuus on se, joka aiheuttaa hajannusta. Juudan kirjassa puhutaan tästä, että he ovat sielullista, että ovat hajannusta, henkeä heissä ei ole. Ja sielullisuus on tätä, että lähdetään tämmöiseen tunteisiin vetoavaan asiaan. Niin kuin King Jamesin käännös, kuningas Jaakon käännös sanookin siitä, että sensuel. Se englanninkielinen sana tuosta sielullisuudesta, niin tämmöiset asiat vetää, kun oli kivaa, niin tämä on Jumalasta silloin. Ei sitä saa arvostella, kun meillä on kivaa täällä. Mutta Raamattu ei puhu tämmöistä, että aina on niin hirveän kivaa uskossa. Kyllä niitäkin hetkiä, kiitos Herralle, tulee, mutta se ei ole mikään mittari, että kun on kivaa, vaan se, että kasvattaako se eteenpäin Kristuksen tuntemiseen ja armossa. Ja niin ikään, niin totuus ei ikinä tuhoa mitään hyvää. Jumalan sana ei tuhoa mitään hyvää, vaan se tuhoaa sen mädän rakenteen. Minä olin joskus kengittämässä hirsitaloa. Kengittäminen tapahtuu hirsitalolle sillä lailla, että kun hirsitalo on painunut maata vasten ja ne alimmat hirret on mädäntyneet sieltä ja ne on maata vasten. Voidaan aika ajatella, että se alimmainen rakenne on siellä maailmassa kiinni. Niin ne otettiin ne lahonneet hirret irti ja tunkattiin talo ylös ja pistettiin kiviharkot alle sinne. Niin, että se mökki oli vahvalla perustuksella. Ilma kävi alta, henki kävi siellä perustuksissa. Niin silloin ollaan terveellä pohjalla, mutta se mätä pitää repiä pois sieltä.
Ja totuuden sana tekee myös meidän jokaisen kohdalla sen, että se repii sitä mätää pois. Se hioo meitä. Kiitos Herralle. Myös niitä tuskasia kohtia, kun huomaa, että ei kerta kaikkea, että mä oon ollut tässä väärässä. Kyllä mulla on tässä niin väärä asenne, että mulla on tuossa niin vääriä ajatuksia. Se on mahtava ottaa semmoinen iso moukaria ottaa ja lyödä palasiksi ne väärät illuusiot ja antaa pamahtaa alas, sillä siitä avautuu jotakin uutta ja Jumala opettaa sinulle siihen jonkun hänen salaisuutensa tai viisauden sanasta. Kunnia Jumala. Aamen. Ja vielä sanotaan tällä lailla, tai tästä asiasta voidaan ottaa esille, että joka ottaa eksytyksen vastaan, niin se joutuu itse niihin pahoihin tekoihin, ja sen takia monelle, jotka on ollut tässä mukana, on niin vaikea mennä puhumaan ja selittämään, koska heillä on niin laput silmillä siinä asiassa, koska he ovat turruttaneet tuntonsa ja he ovat sokeutuneet siinä. Raamattu puhuu, että mieleltään pimentyneet. Toinen korintalaiskirje 4.4 puhuu siitä, että tämän maailman ruhtinasta, tämän maailman jumalaksi mainittu perkele, siinä, että se pimentää niiden mielet. Eli ei voida ymmärtää ja nähdä kaikkia totuuksia. Jolloin pitää olla myös pitkämielinen, kun tuo niitä asioita esille, sillä aluksi tulee aina kuohuntaa, mutta sillä on rakentavasti pystyä tuomaan se asia esille. Mutta joskus se hajottaa siitä niitä vääriä perustuksia, ja se käy aina kipeää se, kun jotakin hajoaa. Mä itse muistan, kun mä olin vapautumassa tästä äärikarismaattisesta piiristä, niin minä koin Jumalan hengen sanovan minulle sisimmässä, että Mauno, oletko sinä valmis siihen, että työnnetään puskutraktorilla alas tämä sinun talosi hiekalta? Ja siinä kävi todella sillä lailla, että se kaatui koko rakennelma oppeineen ja asioineen, ja mun piti kaikki puut yksitellen rakentaa sitten kalliolle ja tutkia, onko tämä tervettä ja eikö. Eli se hajuaminen tulee joka tapauksessa sille talolle, joka on hiekalle rakennettu. Mitä pitempää se on, mitä enempi siihen rakennetaan ja mitä suurempi se on, niin sitä suurempi se romahdus alas on myös. Jolloin jos me alkuvaiheessa huomataan se väärä perustus siihen, tai mitä siihen on tuomassa, niin me voidaan välttyä monelta vääryydeltä. Ihan niin kuin talo myös, kun se homehtuu, niin mitä aikaisemmin se voidaan välttää, se homevaurio, tai tarttua siihen, niin sitä vähemmän se aiheuttaa tuhoa. Jossakin tapauksessa se menee niin pahasti, että se romahtaa koko asia, kaatuu koko seurakunta sitten, kun se hajannus on mennyt tarpeeksi syvään ja pitkälle. Ja niin kuin Jeesus sanoi, niin hän ei tullut tuomaan rauhaa, vaan miekan. Eripuraisuuden toisessa kohdassa mainitaan tästä evankeliumeissa. Eli Jeesuksen tarkoitus ei ole se, että kaikki ihmiset rupeavat laulamaan kumpaan jaa ja maailman kanssa ja uskontojen kanssa ja eksytyksien kanssa ja valheiden kanssa. Vaan hänen tarkoituksensa oli se, mikä me nähdään Kolkatan kummulla, kun siellä oli kolme ristiä. Kaksi ryöväriä samasta asemasta lähden, kummakin kuolemaan tuomittuja oli Jeesuksen toisella puolella ja toisella puolella. Jeesus yksin oli siinä keskellä Kolkatan kummulla suvittamassa syntejä. Ja se toinen ryöväri omasi oikean sydämen asenteen ja tunnusti sen Jumalan edessä siihen. Ja niin kuin Raamattu puhuu, roomalaiskirja 10:9-10, että sydämen uskolla vanhurskaudetaan ja suun tunnustuksella pelastutaan. Eli meillä on asioita, jotka meidän pitää todistuksen sanalla tuoda julkisesti esille myös liittyen pelastukseen. Ja mitä Raamattu sanoo sitten, miten me käytetään ja millä me toimitaan, niin se on Jumalan sana, jolla me leikataan ne väärät ajatukset, ne väärät mielenlinnakkeet ja ne väärät opit, ne lyödään maahan ja ne tuhotaan kertakaikkisesti Jumalan sanalla sen takia, että ollaan terveellä perustuksella. Ja tässäkään ei taas sillä lailla tuomita pienistä asioista tai pienistä jutuista. Mutta se on tärkeää muistaa, että missä pienet ketut vilahtelee, siellä usein emäkettu on piilossa. Ja tästä erottelusta löytyy todella sitten hebrealaiskirjeen 4. luvusta kohta liittyen Jumalan sanaan, millä tavalla se erottelee meitä itse kutakin. Sillä siellä sanotaan tällä lailla, sillä Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka ja se tunkee lävitse, kunnes se erottaa sielun ja hengen, nivelet sekä ytimet,
ja on sydänten ajatusten ja aivoitusten tuomitsija. Eikä mikään luotu ole hänelle näkymätöntä, vaan kaikki on alastonta ja paljastettua hänen silmissä, Jumalan sanan edessä, jolle meidän on tehtävä tili. Jumalan sana on se, joka tuomitsee meidät sitten. Kaikkia ihmiseen ei katsota. Mutta kun me ollaan Jeesuksessa ja Kristuksessa, niin meidän syntimme on, kiitos Herralle, sovitettu, kun me tuomme ne esille. Mutta jos me tahallamme teemme syntiä, silloin me teemme todella, niin kuin aikaisemmin mainimme, pilkkaamme armon henkeä. Mutta Jumalan sanan huomaa siitä, sä voit siitä sen tunnistaa aika usein, että kun joku julistaa todella Jumalan sanaa, niin toisia se ihastuttaa ja toisia se vihastuttaa. Se erottaa ihmisiä myös Jumalan sanan. Se tuo sen omanlaisen hajannuksensa, mutta se tuo terveellä tavalla sen erottelu. Se ei erota sisaria ja veliä, vaan se erottaa valhe ja totuuden. Se myös valheveljet joutuu ja siihen ja paljastaa sen, niin kuin tuossa sanottiin siitä, että se paljastaa kaikki meidän tekomme ja muut, niin se Jumalan sana on se lamppu, joka valaisee. Minä tiedän itse, kun mä tulin uskoon, ennen kuin mä tulin uskoon itse asiassa tai siinä synnytysprosessissa, kun olin, että alkoi Herraa tutkimaan ja siihen liittyy monta asiaa. Mutta mulle tuli, kun mä tutkin Jumalan sanaa, miten se oli kirjoitettu, kuuntelin jotakin opetuksia, kahtoin tämmöisen elokuvan lopulta, kun Johanneksen evankeliumi, niin minä huomasin, että noin niin kuin Jeesus elää, minunkin pitäisi elää, mutta minä en ole noin elänyt. Ja se valaasi se sana läpi. Tulkoon minuutti. Mä tein jopa syntilistan paperille sitten omista pahoista teoista, että minä olen tehnyt tätä ja tuota ja sitä rikkomuksia. Lähdin sitten käymään uskovan veljen tykönä, jossa sai kiitos Herralle antaa elämän Jeesukselle. Ja tuli valtava ilo ja rauha ja rakkaus siihen, kun minun synnit pyyhittiin pois. Mutta joskus tarvitaan Jumalan mielenmukainen murre, että me tullaan parannukseen. Hyvin usein se menee sillä lailla. Valitettavasti me ollaan aika änkyröitä sitten ja niskurojia itse kukin. Aamen. Mutta sitten vielä viimeisenä tämmöisenä, ehkä merkityksellisimpänä asiana, jolla yritetään hiljentää, on tämä, että älä ole rakkaudeton. Ja siihen 1 Pietari 4 ja 8 sanoo näin, joka on ollut minulle erittäin tärkeä luku tässä, sitten kun vapaudun näistä asioista. Erittäin voimallinen luku. Siellä mainitaan muun muassa alussa tällä lailla tämmöinen ase, että koska siis Kristus on kärsinyt lihassa, niin ottakaa tekin aseksenne samaa mieli. Oon valmis kärsimään vähän sen asian puolesta, mihin Jumala laittaa sinut. Se on ase. Sinä saat valtavia asioita aikaiseksi, kun sinä olet valmis kärsimään sen asian puoleen. Tavalla tai toisella, ei aina fyysisesti. Mutta täällä sanotaan tällä lailla, että ennen kaikkea olkoon teidän rakkautenne toisianne kohtaan harras, sillä rakkaus peittää syntien paljouden. Aamen. Mutta tässä on tärkeää ymmärtää, että kun rakkaus peittää syntien paljouden, se tarkoittaa Jeesuksen sovitustyötä. Ja vaikka olisi minkälainen tausta tai minkälaisesta rikollismaailmasta tai eksytyksestäkin tullut tai valheista, niin on mahdollisuus Jumalan armoa. Kaikille on armo auki, jotka haluavat se ottaa vastaan, tunnustavat rikkeensä, kääntyvät niistä pois, antavat kysyvät Jumalalta voimaa siihen pois pääsemiseen niistä asioista, tekevät petkittäin ja päivittäin parannusta, niin heille on armo luvattu, kiitos Jumalalle. Ja silloin rakkaus peittää todella syntien paljouden. Mutta siihen liittyy tämä kääntymys. Ja sitten niin ikään sanotaan tällä, että mikä seurakunta ei ole täydellinen, tai kuka opettaja ei ole täydellinen, tai kuka uskova ei ole täydellinen. Ja tämä on totta. Kukaan meistä ei ole puhdas oppinen. Mutta kaikkien meidän pitää pyrkiä terveeseen oppiin siitä huolimatta. Sillä on suuri juopa sen erolla, että ollaan täysin laittomia, eikä ollenkaan pyritä mihinkään terveeseen, tai sitten, että ollaan yritetään pilikulleen elää Jumalan maailmassa tiettyjen käskyjen ja säädöksien mukaan ja epäonnistumme niitä ja yritämme omaa vanhurskautta perustaa. Mutta Jumala kutsuu siihen, että olokaa täydellisiä. Eli meidän pitää tunnistaa se, ja se vajavaisuuden tunnistaminen on siinä, että ollaan valmiita tekemään parannusta niistä. Ja joissakin asioissa voi olla erilaisia mielipiteitä eri kirkkokuntien välillä. Ja se on tunnustettava asia, se on ymmärrettävä joiltakin osin, vaikkei niitä hyväksyskään raamattu totuuksina.
tietyissä kehällisissä asioissa ja muissa, vaikka seurakuntien virkojen käytännön toiminnassa, että saako olla pastoria, pitääkö olla vanhimmistua ja pitääkö olla pappi vai pitääkö olla piispa vai muita, niin nämä on sitten kehällisiä asioita, jotka kyllä erottaneet paljon seurakuntia. Mutta siihen, että me pyritään terveeseen oppiin, otetaan koko Jumalan sanan totuus esille, tartutaan siihen ja pysytään siinä kiinni, niin se on Jumalan sanan mukaista. Eikä se ole mitään semmoista farisealaista kirjanoppisuutta, ulkokultaisuutta tai jollakin muulla asialla, jolla yritetään pyrkiä torjumaan se. Vaan silloin, kun nähdään selkeitä, suuria, isoja vääryyksiä, jotka tulevat väärästä hengestä ja siellä on ihan väärä rakenne taustalla, niin ne tulee torjua ja paljastaa. Ja Raamattu sanoo myös siitä, että tästäkö ne haluaa, että oltaisiin tämmöisiä kivoja aina jo positiivisia kivoja taputeltaisiin olokapäille asioissa, teki mitä tahansa. Niin rakkaus, Raamattu kuitenkin sanoo siinä, että vihastukaa, mutta äläkää syntiä tehkö. Jeesuksella paloo suoranaisesti päreet lähes tulkoon siellä, jos tämmöistä ilmaisua sallitaan, kun hän näki näitä menestysteologeja siellä pyhäkössä, näitä, jotka oli tehneet bisneksen Jumalan sanan ympärille, Jumalan ympärille. Jumalan pyhäkön seurakunnan ympärillä. Näin myös Lutteri hyvin kovasanaisesti piiskasi siellä uskonpuhdistuksen aikana katolista kirkkoa. Oli menettää henkensä siinä, kun hän toi niitä asioita esille. Eli meidän pitää olla valmis vähän kärsimään, kun me tuomme asioita esille. Ja se ei ole rakkaudettomuutta, vaan se on rakkautta totuuteen. Sillä Raamattu sanoo siellä, että Jumala lähettää niille väkevä eksytyksen, jotka eivät ottaneet rakkautta totuuteen, vaan olivat vääristyneet mielyyteen. Mielistyneet vääryyteen, niinpä. Niin ihmiselle käy sillä lailla, että jos hän ei ota rakkautta totuuteen vastaan, niin Jumala sallii hänen eksyä. Sillä Jumala kiivautee totuuden puolesta, mutta hän ei tahdo, että yksikään eksyisi. Se ei ole Jumalan tahto, vaan hän on pitkämielinen meitä kohtaan, että jokainen meistä pelastuisi. Hänen tahtonsa on se ihan selkeästi, että hän haluaa, että jokainen uskova pärjää siinä loppuun asti. Hän haluaa auttaa sinua, mutta vaan silloin, kun sinä tunnustat ne ongelmat ja tunnistat ne ongelmat. Ja tämän takia monesti, kun joku tulee ja töräyttää torveen, niin alkuun se ärsyttää, se reaktio voi olla todella huono, että ei tästä mitään hyötyä ollut, mutta jälkikäteen ehkä vuosien päästä tuo ihminen vaikealla paikalla voi muistaa, että häntä varoitettiin, että jos se sittenkin oli totta. Ja se siemen itää sieltä hyvään kasvun, ja hän pääsee takaisin armon kallialle, kunnia Jumalalle. Ja sitten on tämmöinenkin hyvin mielenkiintoisesti tuolla, että keskitytään vaan evankeliointiin ja positiivisiin asioihin näihin mukaviin, että en minä lähde näistä ollenkaan puhumaan, ettei ne ole Jumalan sanan mukaistakaan tuoda näitä asioita esille ja tällä lailla. Niin jos Paavali olisi näin ajatellut, niin meillä olisi melkein puolet Uudesta testamentista puuttu sieltä. Koska siellä on todella kovaa nuhdetta, mitä Jeesus tuo, mitä apostolit tuo meille esille sieltä Raamatusta. Eli nuhteleminen ei ole syntiä, vaan siihen kehotetaan, että me olisi osallisia heidän pimeyden töihin, vaan paremminkin nuhdelle niistä, sanotaan Efesolaiskirjeessä. Meidän pitää nuhdella pimeyden töitä ja nostaa ne päivän valoon, sillä kun valo valakaisee, niin se menettää se valhe kaiken voimansa. Voidaan sanoa, että kouluissa opetetaan paljon semmoista ateistista opetusta ihmiskäsityksestä ja luomisesta tai evoluutiosta ja näin. Mutta jos tuota Raamatun totuus siihen rinnalle ja sitten heidän opetuksensa, niin ne ateistiset opetukset tippuisi täysin pohja pois. Koska valhe ei kestä totuuden rinnalla. Totuus voittaa aina. Me emme voi mitään totuutta vastaan vai totuuden puolesta. Kunnia Jumala. Aamen. Ja rakkaus ei iloitse vääryydestä, vaan se iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Niin kuin me monet olemme kuulleet 1. Korintolaiskirjan 13. luvusta rakkauden julistuksesta. Ja viimeisenä asiana vielä, miksi pitäisi tarttua sitten tilanteisiin, kun me näemme, että joku on eksynyt tai eksyttää yleensä. Ne on tapahtuu molemmat siinä silloin. Niin Jaakobin kirjeen viimeiset kaksi jaetta sanoo hyvin selkeästi, että veljeni, jos joku teistä eksyy totuudesta ja hänet joku palauttaa,
niin tietäkää, että joka palauttaa syntisen hänen eksymyksensä tieltä, se pelastaa hänen sielunsa kuolemasta ja peittää syntien paljouden. Eksymyksen tiellä ihminen ei ole pelastuksen tiellä. Silloin kun ollaan menty ydinasioista kauas. Ja sitten teille, jotka ehkä olette merkittävässä asemassa, ja myös teille, jotka olette kuitenkin Jeesuksen Kristuksen kuninkaallista papistoa. Kaikki me olemme Jeesuksen Kristuksen kuninkaallista papistoa, mutta erityisesti niille, jotka palvelusta tekevät Herran temppelissä, niin Esterin kirjassa puhutaan tällä lailla siitä vastuusta, mikä meillä on siinä tilanteessa. Koska Jumala, kun antaa meille vastuuta ja me olemme jollakin paikalla siellä, ehkä paimenena evankelistana tai toimimassa seurakunnassa muutenkin aktiivisesti kaikkien eduksi ja rakentaen sitä, kiitos Herralle siellä, niissä palvelustöissä, missä me olemme, niin kaikilla on se vastaus mennä puhaltaa sitä torvia silloin siellä, kun kuulee, että miekka on tulossa. Sillä täällä Esterin kirjassa sanotaan tällä lailla, jake 13 ja 14. Älä luulekaan, että sinä kun olet kuninkaan linnassa, yksin kaikista juutalaisista pelastut. Jos sinä tänä aikana olet vaiti, tulee apu ja pelastus juutalaisille muualta. Mutta sinä ja sinun isäsi perhe tuoudutte. Kuka tietää, etkö sinä juuri tällaista aikaa varten ole päässyt kuninkaalliseen arvoon? Eikö Jumala tiennyt, että hän tähän aikaan sinut asettaa? Sisar ja veli siellä. Ehkä Jumala juuri sitä vartio on kutsunut sinut tässä ajassa seisomaan siellä vartiomiehen paikalla ja varoittamaan seurakuntaasi. Ja sinä voit tavalla ja toisella tehdä se. Sinä voit laittaa viestiä puhelimella, sinä voit laittaa sähköpostia, sinä voit ottaa sosiaalisen mediankin kautta, vaikka Facebookin yksityisviestillä, tai sinä voit kahden kesken mennä juttelemaan hänen kanssaan. Sitä ei toki tarvitse ensimmäisenä huuttaa isosti seurakunnan ovelta. No sekin tulee ehkä kysymykseen, jos siellä ei millään muulla tavalla oteta vastaan sitä asiaa. Mutta se on tärkeää, että me pidämme totuuden sanaa esillä ja paljastamme vihollisen juonet, sillä me emme ole tietämättömiä niistä, niin kuin Paavali sanoi. Ja mä haluan sitten kertoa tämmöisen, mä hiljattain sain tämmöisen näy- ja ilmestyksen, kun oli rukouksessa illalla ja siellä näytettiin minulle kolme työntekijää, jotka tekivät työtä kaikki semmoisen uunin ympärillä. Ja siinä uunin päällä oli niin kuin ikään kuin levyjä. Siinä oli iso luukku EC ja sivussa pienempi luukku siinä uunissa. Tai se oli niin kuin hella semmoinen. Puuhella ikään kuin, millä lämmitetään sitten ruokia ja muita. Ja sinne laitettiin hiiliä pesään. Niin ensimmäinen työntekijä oli semmoinen rankka, vankkarakenteinen mies, jonka kasvoja ei näytetty, hän jäi tuntemattomaksi. Hän meni sinne sivuosaan ja sieltä sivusta lapioi hiiliä sisälle. Ja samalla minä näin siinä päällä, miten laitettiin semmoisia valakoisia lääkepillereitä muovipussiin. Ja minä ymmärsin sen, että siitä tulesta synnyttää jotakin siinä, kun laitetaan niitä hiiliä, niin kuin kivihiiliä sinne. Mä ymmärsin, että kivihiile tarkoittaa siinä Jumalan sanaa, Kristuskallion palasia, jota laitetaan palaamaan sinne, ne tuottaa niin hyvää hedelmää, että se sanat ovat jopa lääke siihen sairauteen sitten, mikä hengellisesti on. Mutta sitten seuraava työmies siinä, ne oli semmoinen, joka leikiten siellä eessä lapioi, välillä vähän viskas hiiliä ja hänellä oli kivaa siinä sen ison luukun edessä. Hän näytti tämmöiseltä insinööri Sörselsoniltä Uuno Turhapuron elokuvasta. Mutta hän näitä lapioi sitten näitä kiviä sinne sisälle ja hänellä oli kovin hauska ja hän oli väliinpitämätön, mitenkä sinne uuniin heitetään niitä kivejä ja miten se tuli palaa. Ja silloin minä näin sen lääkepussin tilalla siinä sivupöydällä, johon oli kerätty sitten aikaisemmin niitä lääkkeitä, jotka oli valmistunut siinä tulen päällä. Niin siinä sivussa näin sitten semmoisen pussin, jossa oli soijarouhetta. Ja minulle soijarouhe kuvaa semmoista korvausainetta lihalle.
Tämä on, ja en tykkää yhtään soijarouheesta. Voin sen paljastaa, minä olen lihansyöjä. Kiitos herralle siitä. Eläkää pahastuko, jos sitä kasvissyöjää tykkää soijarouheesta. Minä en tykkää, minusta se on niin puulastua. Mutta se, minkä mä sain ymmärryksen, mitä se tarkoitti, että tämmöinen välinpitämätön suhtautuminen siihen Jumalan tulee ylläpitämiseen siellä temppelissä, niin siitä seurauksena on sitten semmoinen korvikeliha, joka ei oikeastaan ole vahvaa ruokkaa. Sitten viimeisenä osassa siellä oli semmoinen nainen, joka piti hauskaa ja sillä oli kivaa siinä edessään. Mutta minun pitää nyt lopettaa tähän hetkeen. Mä rukoilen lyhyesti, että Herra, siunatko ja vahvistako sinua, viekö eteenpäin sillä paikalla, missä sinä oot. Ja antako sinulle voiman mennä eteenpäin. Shantere kepesi. Herra, vahvista jokainen katsoja, Herra, ja ilmesty jokaiselle Jumalan palvelijalle ja palvelijattarille, Herra, ja vie eteenpäin siinä paikassa, missä hän on, ja anna hänen olla lamppu pimeässä, anna hänen soihtunsa syttyä tulee, anna hänen olla palavana siinä paikalla, että hän paljastaa sitten, niin kuin valo paljastaa pimeyden kätköstä vääryyden asiat, niin Herra, anna siinä paikalla olla, ja anna myös veljeä ja sisarille voimaa olla armahtavaisia siinä, mitä he tekevät, ja sävyisiä siinä, kuitenkaan tekemättä kompromissia totuuden kanssa, sillä Jumalan sanassa, Herra, sinä sanot 7 kertaa, olkaa lujia ja rohkeita. Olkaa, veljet, sisaret, lujia ja rohkeita Jeesuksen ja Kristuksen. Herra, kiitos teille, että siunaa jokaisen katsojan, ja Herra, autat sillekin, joka lamppu ikään kuin on tupruttamassa ja öljyä vähäsen, niin Herra, anna hänelle lisää öljyä, Herra, siinä sinun tuntemisessasi, että saa Kristuskalliosta imeä tuota öljyä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Halleluja. Aamen. Ja ensi kertaan taas, sisaret ja veljet. Moi moi.